YouTube-perhe, mitä tapahtuu? Jutellaan hetki. Halusin viitata yhteen vanhaan videoni, videon numero 84, ja keskustella eräästä asiasta. Halusin näyttää teille jotakin, ja ehkä te voisitte katsoa näitä jotakin itsellenne. Joten potkitaan sitä vähän aikaa. Katsokaa tätä. Minun on investoitava oikeaan kameraan, koska tämä kamerakännykkäjuttu ei vain onnistu. Oikeasti. Tutkin aluetta, jota pidettiin aikoinaan Kalifornian saarena. Tutkin asiaa ja minulla oli tylsää tänä aamuna. Joten halusin katsoa yhden vanhoista videoistani, erityisesti tämän Kalifornian rannikolta. Siinä on ominaisuus, eikö? Ja halusin katsoa sitä, koska ihan vain sen takia. Se toi minut takaisin tähän videoon ja näytän kohta, miksi se on mun mielestäni tärkeä asia. Katso se. Tämän nimi on Californian. Kelataanpa eteenpäin kahdesta syystä. Yksi syy on, että puhun, niin aivan, nykyään meillä on Kalifornia. Voitte katsoa tuota videota koska tahansa, mutta halusin vain puhua tästä. Vauhtia nyt, liikettä. Mennään. Kalifornian länsirannikolla on tämä hullupiirre vedessä, ja se on täällä. Tiedän, että se on täällä. Tiedän, että se on tuolla. Muistan sen olleen Malibun lähellä, eikö? Jep, siellä se on. Siellä se on kuin kello. Kertokaa, mitä mieltä olette. Katsokaa tätä. Näettekö, miten kirkas se on ja kaikki muu? Katsokaa ja käyttäkää vertailukohtia. Point Mugu, Point Miami. Muistaakseni pohjoisempana Malibun ulkopuolella. Tuolla se on. Jos katsot tänne, se on jokin hullu piirre. Näetkö tuon? Näyttää joltain pylväiltä ja kaikelta muulta tuolla. Juuri tuolla. Minä menen eteenpäin ja annan koordinaatit. Pudotin neulan. Näet sen tuossa. Jos haluatte pysäyttää sen, voitte laittaa nuo koordinaatit tuohon, mihin lisäsin tuon nastan, mihin laitoin tuon nastan, ja sitten löydätte sen myös itse. Eli 3399 miinus 1199. Toinen 33 ominaisuus näitä juttuja ei voi keksiä. Mutta katsokaa tätä. Minä puhun, katsokaa tätä. Olen tässä Google Earthissa ja aion etsiä tätä asiaa. Joten tässä sitä ollaan vielä kerran. Oikein. Port J. Etsin tätä asiaa. Mä luulen, että se on täällä. Se on täällä. Suljettu. Et löydä sitä enää. Et löydä sitä enää. Se ei ole täällä. Tää on Google Earth. Sitten ajattelin, että ehkä puhelimeni ei vaan pysy perässä. Mutta kaikki tämä on suljettu. Kaikki tämä on estetty. Ja minä ajattelin, että mitä helvettiä. Joten ajattelin, että ehkä minä vain kompastun. Ehkä minä vain kompastun. Joten menen Google Mapsiin, eikö niin? Ja ajattelin, että ehkä Google Earth on sekaisin. Joten ehkä jos menen Google Mapsiin, se on sama juttu. Katso tätä. Nasta pudonnut 33 119. Mutta otamme sen, ja tuolla se on, aivan Point Mugun ulkopuolella. Eikö niin? 3399, ja kaikki muut ovat vain hienoja liikkeitä, joissa koordinaatit muuttuvat, mutta 33 199 on taas tuossa. Mutta se on suljettu. Mutta katso tätä nimeä. Katso nimeä, jonka joku antoi sille vedenalainen tukikohta. Minä en antanut sille tätä nimeä. Joku antoi. Vedenalainen tukikohta. Mutta mennäänpä sinne. Katsotaan, että mihin se meidät vie. Vedenalainen tukikohta. Okei, en kääntänyt sitä. Kysymys. Okei. Tam Ali. En tiedä, mitä tuo kysymys tarkoittaa. Tässä on Google Mapsin sensori. Tässä on kuva vedenalaisesta muukalaistukikohdasta. Vedenalainen muukalaistukikohta. Olin kuin, voi hyvä luoja. Ihmiset ovat siis jo selvillä tästä asiasta. Eikä se ole niin, että minä tai me kompastuisimme. Eikä se ollut siellä. Tämä oli olemassa. Ja siellä se on kuin kello. Mutta he poistivat sen. Mutta ne poistettiin. Miksi? Siellä se on taas. Voisi kai sanoa, että yksityiskohtaisemmin. Siinä se on. Mutta nyt näemme tämän. Tämä on se, mitä saimme. Sotkuinen kuva tästä vedenalaisesta piirteestä. Mikä se sitten onkaan pohjami, en tiedä. Mutta he antoivat sille jopa nimen vedenalainen tukikohta. Ja se on se, missä se on tällä hetkellä. Joka tapauksessa perhe, siinä kaikki mitä minulla on.
Kertokaa, mitä mieltä olette. Minusta se on todella outoa. En ole tehnyt videota vähään aikaan, mutta katsotaanpa tänään illalla. Flat Earth Friday. Tehdään se oikein. Joka tapauksessa perhe, rakastan teitä, toivotan teille vain parasta terveyttä, vaurautta, rakkautta, iloa, vaurautta ja ennen kaikkea viisautta. Ja sen myötä mä rakastan teitä. Minä häivyn. Rauhaa. And it's not like I'm tripping or we're tripping and it wasn't there. This thing was there and there it is, like clockwork. But they removed it. Why? There it is again. I guess you could say in finer detail. There it is. But now we see this is what we got. This smudged up picture or the smudged up image of this underwater feature, whatever it is, a base, I don't know. But they even gave it a name, Underwater Base. And that's what it stands at right now. Anyway, family, that's all I got. Let me know what you think about that. I just think it's really strange. Plus, also, I hadn't made a video in a while. But let's catch one another tonight, Flat Earth Friday. Let's do it right. And just that. Anyway, family, I love you. Wish you nothing but the best. Health, wealth, love, joy, prosperity, most of all wisdom. And with that, I love you. I'm out. Peace.